ratkaisu, mutta näin nämä kävi. Pottunyrkkäystä puheen ollen, niin tänään yksi suomalaistyttö tai nainen nyrkkeilee potkunyrkkeilyn maailmanmestaruudesta Itävallassa. Ja Eva Wallströmin harjoituskaveri, hän on, ja Eva on siellä paikan päällä katsomassa. Mutta se on Itävallassa, ettei Hollannissa. Mutta Hollannissa on tosiaan paljon potkunyrkkeilyä. Kyllä joo, ja melkein tämä hollantilainen ammattinyrkkeily kärsii siitä. Eli se on Hollanti yksi niitä harvoja maita, missä potkunyrkkeily on suositumpaa kuin nyrkkeily. Ja nyt tulee paha tyrmäys. Tulee rajotyrmäys. Ja siellä tulee hollantilaisten kulmauksesta kyllä nopeasti avustajat sinne. Äkkiä hammaspojat pois paikan päältä ja mies. Oho, koukku. Anyanwu oli jo pyörtynyt päähän. Ja se oli täydellinen oikein romahtaminen kanapeisiin. Bam! Voi sanoa, että tuo oli totaalinen tyrmäys. Kyllä, nyt ei panna mitään TKO:ta siihen perään. Ei. Ja nämä on sen kaltaisia tyrmäyksiä, että eihän näitä ei kukaan nyrkkeilijä urallaan kovin montaa voi vastaanottaa. Se on kuin rekan alle jäisi. Mutta sähän sanoit, että nämä on parempia kuitenkin kuin se, että pehmitetään. Niin, pitkään aikaa väsyttämällä ja kaikki. Niin mä näen jotenkin sen sellaisena, että